Okei, täällä ollaan. Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa tähän webinaariin Bangerin ja Crowstin puolesta. Meillä on tosiaan mielenkiintoinen puolitoistuntinen edessä. Me saadaan sukeltaa sellaiseen aiheeseen, joka on kutkuttavaa, jännittävää, eli kuluttamiseen, ostokäyttäytymiseen Z-sukupolven näkökulmasta. Mä oon Gerlanderi Eija Bangerista ja mun Aisa-parina täällä Stagella webinaaria tekemässä on Crowstista Jyrki Kallinen. Moikka Jyrki. Morjens ja huomenta Eija. Miten sun aamu on käynnistynyt? Erittäin hyvin, kiitos. Todella mielenkiintoinen aihe, todellakin mielenkiintoista sisältöä tulossa ja tosi kiva päästä juttelemaan näistä asioista sun kanssa. Nimenomaan. Nyt kun tämän webinaarin taustalla on tosiaan se tutkimus, jonka te pääasiassa olette tehneet, ja siinä nimenomaan pureuduttu nyt sitten näiden nuorten kuluttajien aivoituksiin ja käyttäytymiseen asenteisiin, niin mitä sä haluaisit kertoa vähän taustoista, että mikä on ikään kuin ollut se niin kuin alkusysäys sille tutkimukselle? No, suoraan sanoen ehkä se alkusysäys on ollut sellainen tarve kokonaisvaltaisesti ymmärtää nuoria ja Gen Z:tä. Et paljon näkee niin kuin, tai on pyrkimyksiä ymmärtää nuoria eri näkökulmista. Et esimerkiksi miten he ostaa tai missä heidän aikansa kuluu, missä kanavissa he viettää aikaa. Mutta me pyrittiin tällä tutkimuksella lähestyä asiaa sillä tavalla, että ihan alettaisiin silleen niin kuin ymmärtää laajemmin, että keitä on Gen Z, keitä nämä nuoret on, mikä heitä motivoi, mikä heitä inspiroi, miten heidän elämän syklinsä pyörii. Ja tällaisen kokonaisvaltaisen lähtökohdan ja ymmärtämisen kautta sitten toivon mukaan parempi lähtökohta sit alkaa niin kuin jyvittää sitä tietoa ja katsoa myöskin asiaa eri vinkkeleistä. Tavallaan tämmöinen laaja näkökulma on ollut tässä lähtökohta. Kyllä. Ja se on ehkä hyvä myös pointata, että tämä sisältö tutkimukselle vähän niin kuin syntyi teidän yritysten toiveesta käsin. Eli ihan ensin aloitettiin siitä, että kysyttiin niin kuin yritysten päättäjiltä, että mikä tässä kyseisessä teemassa kiinnostaa. Ja näin ollen niin kuin pyritty sitten tällä tutkimuksella vastaamaan juurikin niihin kysymyksiin, mitkä siellä askarruttaa yrityksessä tällä hetkellä. Hyvä. No seuraavaksi me voitaisiin vähän tarkentaa sitä, että mitä teemoja tullaan käsittelemään. Että jos haluat Jyrki sieltä jakaa vähän jo slideja. Eli se, miten me nyt lähdetään purkamaan tätä aihetta, on 3 pääteeman kautta. Ensin pureudutaan vähän nuorten ajankäyttöön, johon sitten se kuluttaminen myöskin liittyy. Ja sitten toisena on ajankohtaiset trendit ja sitten ostaminen. Ja jokaista näitä aihetta tai teemaa käydään läpi sillä tavalla, että Jyrki ensin tuo meille tähän tutkimuksen tuloksia ja löydöksiä esille, jonka jälkeen on se myöskin mielenkiintoinen juttu, eli me kutsutaankin sitten kohderyhmän edustajia vähän kommentoimaan ja ennen kaikkea sitten viemään sitä keskustelua vielä syvemmin siihen kuluttamisen kontekstiin näistä teemoista. Ja sitten ihan lopuksi vielä varattu aikaa teidän yleisön kysymyksille, eli pääsette toki myöskin te kysymään näiltä nuorilta, mitä kysymyksiä mieleen tulee, ja sen aika koittaa sitten ihan loppupäässä webinaaria. Ja vielä muutama detail, eli tosiaan jos haluatte esittää näitä kysymyksiä, niin teillä on siellä toi private chat käytössä, voitte sinne ihan anonyymisti laittaa kysymyksiä tulemaan, ja niitä käydään sitten lopuksi läpi. Ja aikaa on tosiaan varattu sinne puoli 12, 11.30 asti. Katsotaan, miten kauan keskustelua riittää. Ja sitten vielä tämä tullaan nauhoittamaan, tämä webinaari, eli kaikki saavat sitten nauhoitteen jälkikäteen. Mutta näillä spekseillä me varmaan päästään eteenpäin, mutta ennen kuin hypätään itse asiaan, niin siellä linjoilla voi olla niitä, jotka ei tunne Bangeria, tai ei tunne Crowstia tai ei molempia, niin ihan lyhyesti kerromme vielä itsestämme sen verran, että tosiaan Bangeri on Suomen ensimmäinen ainoa Z-sukupolveen erikoistunut asiantuntijatoimisto, ja meidän olemassaolon tarkoitus on se, että nyt kun tiedetään, miten eri pelisäännöillä tämä Z-sukupolvi ikään kuin pelaa suhteessa aikaisempiin sukupolviin, niin halutaan sitten auttaa yrityksiä
ylläpitämään ja luomaan ehkä uuttakin kilpailukykyä tässä kohderyhmässä. Me tehdään konsultointia, tutkimuksia, co-creation-työtä, erilaisia markkinoinnin, viestinnänkin toimenpiteitä yrityksille. Ja kaiken keskiössä, kaiken ytimessä on se, että me osallistetaan kohderyhmään. Eli se on se meidän juttu. Mites Kraust? Me ollaan vuodesta 2016 alkaen me ollaan toteutettu hyvin erityyppisiä tutkimuksia liittyen Gen Z-sukupolveen. Ja meillä on Suomessa hyvin vahva, vibrantti vastaajapohja, yli 45 000 ihmistä ja äärimmäisen hyvä edustavuus tässä Gen Z-sukupolvessa, jonka avulla me saadaan pulssi hyvin erilaisista aiheista, mikä Gen Z:tä motivoi ja liikuttaa, liittyen se sitten mediaan tai median kuluttamiseen, vaikuttajiin, teemoihin, ilmiöihin, tuotteisiin tai palveluihin tai moniin muihin asioihin. Meillä on erittäin hyvä väylä näihin ihmisiin ja myöskin äärimmäisen sitoutuneita, motivoituneita ihmisiä esittämään tämän mielipiteensä. Tällaisia tutkimuksia ollaan tehty ja näiden tutkimusten määrä on jatkuvassa kasvussa. Hyvä. Nyt mä uskon, että me ollaan valmiita lähteä liikkeelle. Jyrki, ole hyvä ja aloitetaan. Kiitos. Kiitokset Eija. Eli kuten Eija tuossa äsken sanoi, me toteutettiin tuossa keväällä tutkimus yhteistyössä Bangerin kanssa ja tämän webinaarin rakenne pohjautuu tähän tutkimukseen hyvin laajalti. Eli me esitetään tämän webinaarin aikana erilaisia nostoja tältä tutkimuksesta ja niitä sitten analysoidaan ja kommentoidaan ja mikä tärkeintä, Gen Z:n edustajat pääsee näitä asioita myös niin kuin kommentoimaan. Tämä tutkimus oli kohdennettu 15-25-vuotiaille nuorille Suomessa. Ja tavallaan nämä pääteemat, mitä tässä käydään läpi tässä webinaariaikana, nämä nostot tästä tutkimuksesta liittyy nimenomaan tähän ajankäyttöön, trendeihin ja ostamiseen. Ja tämä valtakunnallinen tutkimus toteutettiin digitaalisesti, eli Kraustin vastaajapohjaa hyödyntäen, tarkoittaen sitä, että kaikki vastaajat vastasi älypuhelimillaan. Ja tuossa kevään aikana toteutettiin tämä 750 vastaajan tutkimus. Ennen kuin katsotaan tuota ensimmäistä teemaa, eli ajankäyttöä tuon tiedon valossa, niin vilkaistaan nopeasti, että ketkä tähän on tarkemmin vastannut tähän tutkimukseen. Aavistuksen enemmän naisia, 53%, ja myöskin melko lailla tasan menee nuo kaksi ikäsegmenttiä, eli 15-20-vuotiaat, mikä on tämä nuorempi segmentti, heitä on se 47%, ja 21-25-vuotiaita on sitten tuo 53%. 27 kysymystä sisälti tuo tutkimus. Tässä webinaarissa me keskitytään 3 pääteemaan ja niihin 3 päälöydökseen näiden tulosten pohjalta. Ja sellainen vielä tsekkaus, katsoo vähän tarkemmin näitä vastaajia, että siellä noin 2/3 asuu omassa asunnossa, joko yksin tai yhdessä. Sinänsä mielenkiintoinen huomioida tämä jo ihan siitä näkökulmasta, että kulutustottumukset ja käyttäytyminen muuttuu aika tavalla siinä vaiheessa, kun muutetaan tai kun vielä asutaan niin kuin vanhempien luona, kuin sitten jos asutaan omassa kodissa ja myöskin tehdään enemmän ostopäätöksiä. Noin 1/3 vastaajista asuu edelleen vanhempien kanssa tämän tutkimuksen toteutuksen aikaan. Ja samainen poikkileikkaus myös, että me tutkittiin sitä, että ketkä on impulssiostajia, ketkä ostaa aina suunnitellusta ja harkiten, ketkä ostaa ideologisin perustein. Valtaosa vastaajista, 64%, ostaa välillä tunteen perusteella, välillä etukäteen suunnitellen, eli vähän niin kuin menee siinä niin sanotusti keskitiellä. Eli nämä on sitten niin kuin vähän tällaisia ääripään segmenttejä, harkiten ostavia 17% ja puhtaasti impulssien pohjalta meneviä on 11%.
ideologisesti ostavia osuus on suhteellisen korkea, lähes yhtä paljon kuin impulssiostajia, eli 8%. Tutkimuksessa myös katsottiin että millaisella innolla tai halulla ihmiset omaksuu uusia tuotteita. Ja tällaisia niin kuin innovaattoreita, jos miettii perinteistä innovaattorit, early majority, late majority ja niin sanotut perässä hiihtäjät, niin innovaattoreiksi itseään tunnistaa noin 10% ja perässä hiihtäjiksi noin 19% näistä vastaajista. Eli tässä tällaisia niin kuin pikkupoimintoja, jotka vähän syventää perusdemografian lisäksi sitä, että keitä ihmisiä on näiden vastausten takana. Mutta jos mennään eteenpäin ja päästään ensimmäiseen teemaan, eli nuorten ajankäyttöön. Ja tässä niin kuin lähtökohtana on ollut nimenomaan se, että jotta ymmärtää paremmin kulutustottumuksia, jotta ymmärtää paremmin ostamiseen liittyviä päätöksiä, triggereitä, brändipreferenssejä, on ensin hyvä ymmärtää, miten nuoret käyttää aikaansa, mitkä asiat heitä inspiroi, mitkä heitä motivoi. Me ollaan niin kuin koettu, että tämä on niin kuin se väylä, joka on ensin hyvä ymmärtää ja sisäistää ennen kuin sitten alkaa katsoa noita muita osa-alueita. Ne on sitten toivon mukaan helpompia ymmärtää, vähän niin kuin jatkumona. Mutta tässä tutkimuksessa oli yksi olennainen elementti, oli se, että miten tämä ajankäyttö jakautuu arkena, arkipäivinä, maanantain ja perjantain välillä, ja miten se ajankäyttö, miten se menee viikonloppuna, ja mikä on viikonlopun ja arjen ero. Ja tässä tutkimuksessa yksi osa-alue oli se, että nuoret kertoi, että mitkä on niin kuin 5 pääasiallista tapaa käyttää aikaa arkena. Ja jos me lähdetään tästä liikkeelle, niin tässä on niin kuin kokonaistulos myöskin jaoteltuna näihin segmentteihin. Ja tämä nyt koskee nimenomaan ajankäyttöä arkena. Mihin asioihin nuoret käyttää aikansa arkena? Ykköseksi tuli kokonaistuloksissa yksinolo ja lepääminen. Ja tämä on jollain tavalla mielenkiintoinen tulos, jollain tavalla ei. Sen ehkä haluan tarkentaa, että tämä kysymys nyt nimenomaan, kun tämä koskee arkea, niin tämä koski vapaa-aikaa arkena. Eli kysymyksen asettelussa tietoisesti pyydettiin vastaajia ajattelemaan, että jätetään työ ja opiskelu ulkopuolelle. Ja mietitään sitä jäljelle jäävää aikaa työn ja opiskelun ulkopuolella. Sieltä ykköseksi nousi yksinolo ja lepääminen tärkeimmäksi aktiviteetiksi. Ja sitä seuraa sitten toiseksi tärkeimpänä sarjat ja elokuvat. 3. sometus, urheilu ja liikunta, ja sitten 5. tulee ajanvietto kumppanin kanssa. Eli nämä on ne 5 pääasiaa, joiden parissa nuoret Gen Z viettää aikaansa arkipäivinä. Täällä luonnollisesti näkyy sitten erilaisia poikkeamia. Esimerkiksi naiset kokee, että tuo yksinolo ja lepääminen on vielä vähän tärkeämpää kuin nuo muut segmentit. Ja vastaavalla tavalla urheilussa ja liikunnassa miehillä sitten menee aikaa enemmän näiden asioiden parissa. Tältä näyttää tämä ajankäyttöpiirakka noin niin kuin raffisti arkena. Ja sitten jos me katsotaan ihan samaa, mutta keskitytään viikonloppuun. Eli nyt ollaan viikonlopussa ja vapaa-aika viikonloppuna. Ja katsotaan näitä samoja tuloksia, niin enää ei olekaan yksinolo ja lepääminen siellä ykkösenä, vaan kärjessä on ajanvietto kavereiden kanssa. Ja kakkosenakin, sekin alkaa ajanvietto-termillä, eli silloin puhutaan ajanvietosta kumppanin kanssa. Ja tuo lepääminen, yksinolo lepäämisaspekti tulee vasta 3. sarjat ja elokuvat tulee 4. ja 5. on sitten 3. ajanviettoelementti, eli ajanvietto muiden perheenjäsenten kanssa. Ja tästä voisi sanoa sellaisen niin kuin yleisen löydöksen, että tuo ajanvietto on nyt se asia. Top 5 on 3 ajanviettoa, riippuen vähän sen mukaan, että kenen kanssa sitä vietetään.
sosialisoiminen ihmisten kanssa koetaan jollain tavalla rentouttavaksi tärkeäksi tekijäksi. Se myös niin kuin palauttaa, tuo energiaa ja auttaa sitten lataamaan akkuja, kun mennään kohti seuraavaa viikkoa ja arkea. Jos me katsotaan sitten vähän, mitä nämä löydökset tarkoittaa. Täältä voisi tehdä tietynlaisia, miten mä sanoisin, tiivistelmiä, löydöksiä. Voisi sanoa kärjistäen. Nyt on aina hyvä muistaa, että nämä on kärjistyksiä ja yleistyksiä. Nämä ei päde kaikkiin, mutta datan valossa voisi väittää, että arkena naiset striimaa leffoja, somettaa, miehet treenaa ja pelaa koneella. Kohta me päästään kuulemaan, kuinka paljon samaa mieltä Gen Z, meidän mukana olevat ekspertit tästä on mieltä. Mutta tämä nyt on datan valossa yksi näistä löydöksistä. Mielenkiintoista on se, että tuo koneella pelaaminen nyt ei ollut noissa äskeisissä löydöksissä mukana, mutta kun me katsotaan tuon laajemman tutkimuksen tuloksia, niin kyllä tämä pelaamisaspekti sieltä tulee, ja se painottuu enemmänkin tänne niin kuin miehen puoleen. Tämmöinen on ensimmäinen löydös, ja sitten voi myös katsoa, että kun katsoo tätä sosiaalista aspektia, naiset on datan valossa sosiaalisesti aktiivisempia, ja ne viettää enemmän aikaa kavereiden, kumppanin, muiden perheenjäsenten kanssa. Ja tätä voi ehkä myös katsoa vähän siitä näkökulmasta, että naiset on sosiaalisesti aktiivisempia. Voisivatko naiset olla myös vähän avoimempia sen asian esiin tuomisessa ja myöntämisessä? En tiedä. Mutta näin. Tämä on yksi näistä löydöksistä. Ja sitten jos katsoo kolmatta, tämmöinen ehkä pääasiallinen löydös, ja nimenomaan nyt niin kuin, jos katsoo tätä arkea, oma aika, yksinolo ja lepääminen on tärkeintä. En tiedä miksi, mutta ainakin mulla on henkilökohtaisesti hyvä fiilis, kun mä näen tämän ykkösenä. Siitä vaan tulee hyvä fiilis. Ja kuvastaa myöskin, miten haastavaa arki on. Opiskelut vie valtavasti aikaa ja ne on vaativia. Niin hieno nähdä, että arvostetaan tällaista niin kuin omaa aikaa ja yksioloa ja tiedostetaan sen merkitys. Tässä on nyt käyty pääpiirteissään tämä ensimmäinen teema löydöksineen niin kuin datapoimintojen valossa ja löydösten valossa läpi. Ja nyt voisi alkaa olemaan aika sille, että päästetään ääneen Eija ja Gen Z ja kuullaan, että mitä mieltä näistä löydöksistä ollaan. Kyllä vaan, kiitoksia. Eli nyt sitten mä kutsusin sieltä meidän kohderyhmän edustajat tänne lavalle, eli Iida, Matias ja Aleksandra, tervetuloa. Noin, sieltä saadaan porukka paikalle. Hei, aloitetaanpa ihan ensin pienellä esittelykierroksella. Jos voisitte jokainen teistä vähän kertoa, millaisia kuluttajia te olette. Kertokaa vaikka kuka olet ja minkä ikäinen ja sitten vähän, että millaisia kuluttajia te olette. Haluatko Matias sieltä aloittaa? Minä voin mielihyvin aloittaa. Hei kaikille, olen Matias, olen 25-vuotias. Eli nippanappa kuulun vielä tähän Gen Z:n niin kuin alkupäätyyn, joten puhun sieltä suunnalta. Mä sanoisin, että mä oon impulsiivinen kuluttaja, joka haluaa ajatella, että mulla on kuitenkin semmoinen harkitsevainen mindsetti. Jes, mitäs sitten sieltä Iida? Jes, moi, mä oon Iida, 23V, ja voisin itse asiassa samaistua tuohon, että mäkin sanotaan, että mä oon tietyissä niin pienemmissä ostoksissa aika impulsiivinen, mutta sitten jos mulla on isompia harkintoja, niin sitten mä tykkään niin vertailla ja niin vähän katsella, että just niin tuli eilenkin verhot postissa, mitä on tässä nyt ynnännyt 3 kuukautta, että mitkä on hyvät ja mitkä ei, niin sitten onneksi nyt käytin niihin aikaa, mutta muuten sitten heräteostoksia tulee kyllä välillä tehtyä jonkun verran. Kyllä, ja niihin kohta mennään vähän tarkemmin. Sitten meillä on vielä Aleksandra täällä. Moi, Aleksandra, ja mä oon 20-vuotias ja rahan käytön suhteen
mä yritän olla semmoinen säästeliäs, koska mä tiedän, että mä oon tosi semmoinen impulsiivinen sitten, kun mä keksin jotain, mitä mä haluan, niin sit mä ostan sen niin sit mä koitan niinku säästää vähän, niinku, että sit mulla on sitä rahaa, mitä niin käyttää. Sulla on tämmöinen impulssikassa käytössä sitten. Joo. Tosi fiksua. Hei, haluatteko joku tai kaikki kommentoida vähän noita äskeisiä löydöksiä, että herättikö teissä minkälaisia ajatuksia, niin mennään sitten vielä yhteen kysymykseen liittyen tähän ajankäyttöön. Mä voisin aloittaa vaikka sanomalla, että datan perusteella I am a woman, ilmeisesti, koska mulla ei ainakaan sitä sinne yllätys mihinkään pelaamiseen ja yksinoloon hirveästi mene sitä ajankäyttöä, että mä kyllä tykkään viettää ystävien kanssa aikaa ja sosiaalistella ja tällä tavalla, niin mä sanoisin, että meidän sukupolven sisällä on ihan hirveän kompleksi tämmöiset hierarkiat ja sosiaaliset ympyrät, joita on mahdotonta laittaa tuollaiseen piirakkamalliin ihan täysin selkeästi, että siellä on hirveästi variaatiota. Kyllä. Mites muilla? Onko yksinolo tärkeä? Joo, kyllä mä ainakin koen, että se on tosi tärkeä. Ja mä olin ehkä vähän yllättynyt, että se on niinku siinä varsinkin arkena niinku tärkeintä. Silleen mä tiedän, että se on mulle itselle yksi niinku tärkeimpiä, mutta että se on niinku niin monelle muullekin. Joo, mä oon tossa samaa mieltä, että itse kyllä viihyn tosi paljon yksin ja mulle se yksinolo on tosi tärkeää. Että vaikka mä viihyn tosi paljon kavereiden kanssa, on tosi sosiaalinen, niin sit kun on yksin, niin se kuitenkin lataa tietyllä niin omalla tavallaan niitä akkuja ja pattereita, että sitten jaksaa ihan toisenlaisella tavalla. Joo. No sitten vielä lopuksi viedään tämä keskustelu siihen kuluttamiseen. Että jos te mietitte nyt sitä omaa vapaa-ajan käyttöä, niin mikä siellä vie eniten rahaa? Mihin te käytätte eniten rahaa teidän vapaa-ajan vietossa? No, mä voin vaikka aloittaa. Mulla menee ehdottomasti eniten rahaa niinku ulkona syömiseen ja tommoseen, niinku, että se ehkä liittyy siihen sosiaaliseen, että viettää kavereiden kanssa, menee vaikka syömään tai tollaiseen. Niin siihen menee rahaa, mutta sitten arkielämässä niin ehkä semmoiset niinku salimaksut, harrastusmaksut, ne vie niinku sit toisesta päästä sitä rahaa. Mulla on aika lailla 50-50 omat mielenkiinnon kohteet, mutta sitten taas toisaalta mä tykkään käyttää rahaa mulle läheisiin ihmisiin. Ja että se menee vähän niin kuin käsi kädessä sen mun sosiaalisen elämän kanssa, että mä käytän sitä rahaa niihin omiin kiinnostuksen kohteisiin ja samalla itseeni, mutta sitten samaan aikaan vähän niin kuin siihen kavereiden kanssa sosiaalisteluun menee sitä rahaa ja niihin muihin ihmisiin, niin aika 50-50. Osaatko antaa jonkun esimerkin meille siitä, että mitkä on niitä sun mielenkiinnon kohteita, johon sä sitten käytät rahaa? Esimerkiksi mä oon löytänyt tällaisen uuden aikuisuusmindsetin siitä, että mä rakastan järjestää tämmöisiä illalliskutsuja. Ja sitten mä kutsun niihin mun kavereita ja me suunnitellaan hieno menu, että siellä ei ole sitä mäkkäri takeawayta, vaan me lähdetään hakemaan Stokkan herkusta hyvät pihvit ja sitten laitetaan pitkän kaavan kautta ruokaa ja sitten siinä samalla päästään viettämään yhdessä aikaa ja ollaan käytetty sitä rahaa, törsätty ehkä vähän turhamaisiin asioihin, mutta myöskin sellaisiin pieniin arjen luksuksiin, jotka on mun mielestä kuitenkin silleen järkeviä ja niin kuin viihdyttäviä. Jes, mitäs Iida? Mihin sun raha kuluu? No, mihinköhän sitä nyt kuluu? Vähän kaiken näköiseen, mutta mulla on niin kuin kiinteät kulut urheilun kannalta, että salikortti, ja sitten voi olla jotain semmoisia impulsiivisia, mennään nyt yhtäkkiä vaikka extempore pelaa tennistä tai tripeen tai jotain vastaavaa. Ja sitten ulkona syömiseen. Et sitä mä yritän itse vähentää ja tehdä ruokaa kotona, mutta mä sanoisin, että urheilu ja ruoka on semmoiset niin kesällä nyt ehkä enemmän just nimenomaan siihen ulkona käymiseen ja niin kuin, juhlimiseen ehkä. Se on semmoista niin kuin aktiivista kautta festarit ja kaikki ulkona olemiset, mutta pääasiassa se ruoka ja urheilu. Jes, kiitoksia. Me lähdetään nyt hetkeksi tuonne backstagelle ja lasketaan taas jälleen Jyrki ääneen ja palataan kohta sitten teidän kanssa uudestaan tähän. Mahtavia kommentteja pihvejä Stokkan herkusta ja muuta. Jostain syystä tuli vähän nälkä.
Hienoja kommentteja. Jatkamme tästä eteenpäin. Eli me kuultiin nyt tässä ensimmäisessä osiossa ajankäyttöön liittyviä asioita ja kommentteja ja myöskin niin kuin omakohtaisia, omaan elämään liittyviä ajankäytöllisiä asioita. Eli jos me mennään tähän seuraavaan osioon, eli trendeihin. Ja tässä tutkimuksessa me kartoitettiin myös, niin kuin tavallaan ei välttämättä edes puhuttu trendeistä trendeinä, vaan puhuttiin asioista, jotka on viimeisen 3 kuukauden aikana ihan lähihistoriassa vaikuttanut omaan elämään. Ja nämä tulokset nyt tässä niin kuin nostona tässä webinaarissa liittyy just tähän. Eli mitkä asiat ovat olleet sinulle tärkeitä omassa elämässäsi viimeisen 3 kuukauden aikana. Ja tarkoituksellisesti haluttiin puhua vähän niin kuin asioista. Trendeissä on usein sellainen tietty kaiku, että kun puhutaan trendeistä, niin tulee mieleen muoti ja tällaiset niin kuin tietynlaiset tunnistetut trendeiksi nimetyt makroilmiöt. Tässä haluttiin olla vähän väljempiä tarkoituksellisesti tässä kysymyksen asettelussa. Mutta tässä on sitten tämmöinen kokonaistulos tämän 750 ihmisen vastausten pohjalta. Ja ykkösenä siellä on terveellisyys ja kokonaisvaltainen hyvinvointi. Aika selkeästikin. Mielenkiintoista ja aika kuvastaa myös sitä, että aware-porukkaa on taustalla. Tämmöinen nousee esiin. Ja sitten toi niin kun yhteisöllisyys, yhdessä oleminen ja tekeminen, se tuli 2. 3. tuli kotiajan arvostaminen ja hyggeily. Ja tuossa aikaisemmassa osiossa, kun me käytiin läpi tuota ajankäyttöön liittyvää asiaa, arkena siellä tuli 1. nimenomaan yksinolo ja lepääminen. Niin tämä kotiajan arvostaminen ja hyggeily, niin se on sidoksissa siihen. Se tukee latautumista, se tukee lepoa, se tukee sellaista niin kuin rauhoittumisen ympäristöä. On aika suorittaa ja kotiaika usein sitten on vastapaino sille. Sitten täällä on myös muita määreitä. Materialismin ja kuluttamisen tietoinen vähentäminen. Ruutuajan tietoinen vähentäminen, tuotteiden ja palvelujen kotimaisuus. Eli tämä on tämmöinen ehkä ensimmäinen suoraan tuotteisiin ja palveluihin, kulutettaviin tuotteisiin ja palveluihin liittyvä määrä. Kotimaisuutta suositaan ja puoletaan. 23%. 23% voimalla se on tänne noussut mukaan. Ympäristöllisesti kestävät tuotteet ja sitten toi mindfulness, meditointi, unenlaadun arvostus ja stressin vähentäminen. Nämä on vähän niin kuin niputettu samaan. Näitä asioita siellä tutkimuksessa oli vähän niin kuin eritelty tarkemmin, mutta tämä on niin kuin tähän niin kuin päälöydökseen niputettu samaan. Ja sekin menee ehkä jollain tavalla käsi kädessä tuolla ton kotiajan arvostamisen kanssa. Jätteiden hyödyntäminen, roskat raaka-aineeksi liittyy taas suoraan tuohon kuluttamispuoleen. Ja mielenkiintoinen on tuo viimeinen top 10 yltänyt osallistumisen sijaan syrjään jättäytyminen, kiireen välttäminen eli opting out. Tämän voisi ehkä jollain tavalla myös tulkita, että tämä on osa tuota vähän niin kuin vähentämisen trendiä. Tässä on tämä top 10, kun mietitään tällaisia niin kuin asioita, mitkä vaikuttaa nuorten Gen Z-elämään tällä hetkellä. Ja jos me katsotaan noita tuloksia vähän tarkemmin sitten, aletaan miettimään, mitä löydöksiä sieltä voi vetää, niin se ensimmäinen, se niin kuin kokonaisvaltainen hyvinvointi oli 1, mutta sitten 2. ja 3. tuli toisilleen vähän vastakkaiset asiat. 2. oli yhteisöllisyys, yhdessäolo, yhdessä tekeminen. 3. oli kotiajan arvostaminen ja hyggeily. Eli ne oli tämä 2. ja 3, ne oli 39 ja 38% käytännössä tasoissa. Ja tulkittavissa nyt on, että nämä on toisiaan tasapainottavia tekijöitä. Molemmille on aikansa ja paikkansa. Ja jos miettii tuota viikoittaista elämänsykliä, niin etukäteen
joko tietoisesti suunnitellen tai tottumuksen kautta toimien, niin odotetaan sitä, että välillä päästään sosiaaliseen ympäristöön ja välillä ihan yhtä lailla odotetaan, että päästään kotiin ja päästään vähän niin kuin lepäämään. Molemmille on hetkensä. Toinen mielenkiintoinen löydös on termi vähentäminen. Muistan omassa nuoruudessa tulee mieleen kasari ja ysäri. Silloin tuntuu, että mitä enemmän kaikkea oli, niin se parempi. Kaikille ilmiöille tulee jonkinnäköinen backslash jossain vaiheessa, että tällä hetkellä me eletään aikaa, jossa tietoinen vähentäminen on suosittua. Ja noiden niin kuin tavallaan ilmiöiden, trendien tuloksissa nimenomaan esiin nousee kuluttamisen tietoinen vähentäminen ja ruutuajan tietoinen vähentäminen. Tässä tutkimuksessa tutkittiin myös kanavia, missä nuoret on läsnä, ja luonnollisesti siellä somekanavat ja ruudut ylipäätään, suoratoistopalvelut näyttää hyvin olennaista roolia, niiden kanssa kuluu paljon aikaa, niin tämä on sitten silleen vastavoimana sille, että on noussut tämmöinen trendi, että halutaan tietoisesti vähentää, olla vähemmän sidoksissa ruutuun, niin sanotusti. Ja 6. löydöksenä, jos alkaa sitten miettiä näitä segmenttejä, että ketkä tekee, mitkä ilmiöt mahdollisesti on suositumpia toisaalla, naiset arvostaa näissä tarkastelluissa segmenteissä vähän enemmän kotiaikaa, ja tuo nuorempi segmentti, eli 15-20-vuotiaat, arvostaa vahvimmin terveyteen ja hyvinvointiin liittyviä asioita. Ja tuo vahvimmin viittaa nyt siihen, että kun vertaillaan miehiä ja naisia, vertaillaan näitä kahta ikäsegmenttiä, niin tämä terveys ja hyvinvointi korostuu nimenomaan täällä 15-20-vuotiaissa. Sinänsä erittäin hieno asia. Näitä ilmiöitä ja trendejä on myös luodattu tuolla täydessä tutkimusraportissa, joka on syvempi, niin paljon yksityiskohtaisemmin. Siellä ollaan myös katsottu vähän niin kuin erilaisilla teemoilla ja muuten ajankäyttöön liittyvillä filttereillä näitä asioita, että mitä täällä taustalla on. Mutta tässä on nyt tällaiset päälöydökset, 3 päälöydöstä liittyen näihin ilmiöihin ja trendeihin. Ja voisi alkaa olemaan taas aika päästä ääneen ne aidot asiantuntijat tässä asiassa, eli olkaa hyvät. Kiitos. Ja tosiaan tervetuloa Iida, Matias ja Aleksandra tänne taas Stagelle. Ja mä muistutan vielä yleisö teille myöskin, että teillä on mahdollisuus kysyä nyt sitten kysymyksiä liittyen näihin teemoihin ja löydöksiin. Niin laittakaa vaan sinne chatin puolelle kysymyksiä, käydään niitä sitten läpi yhdessä ihan lopuksi. Mutta nyt jos pureudutaan vähän trendeihin tarkemmin, ja mun mielestä siellä mielenkiintoisesti korostui vähän niin kuin 2 aihepiiriä, että toisaalta se terveellisyys ja hyvinvoinnin tavoittelu, sekä fyysisen että henkisen hyvinvoinnin tavoittelu näkyy siellä aika vahvasti. Ja sitten toisaalta kaikki vastuullisuuteen liittyvät asiat. Mutta mennään ensin tähän ensimmäiseen teemaan. Mitä sanotte, miten tämä terveellisyyden hyvinvoinnin tavoittelu näkyy teidän kuluttamisessa? Eli mihin te ehkä just käytätte rahaa tavoitellessanne niin kuin hyvinvointia, ja sitten puolestaan, että mitä jätätte ikään kuin hankkimatta tai mitä niin kuin, ostoksia jää tekemättä sen varjolla? Mä voin taas vaikka aloittaa toteamalla, että mä oon hirveän huono kieltämään itseltäni yhtään mitään. Olen harvoin, jos koskaan, kieltänyt itseltäni semmoisia pieniä splurgeja, koska niinku, ne on mulle sellainen, millä mä niinku sitten tykkään edistää sitä omaa hyvinvointia. Mä ehkä sanoisin just, että mä en käytä niinkään semmoiseen fyysiseen terveyteen, niinkään rahallisiin palveluihin. En käytä sitä omaa pääomaa. Mutta sitten taas semmoinen henkinen hyvinvointi, niin se tulee mulle siitä, että mä toteutan niitä mun omia mieltymyksiä. Eli saatan ostaa itselleni tuotteita, palveluita, kosmetiikkaa, mitä ikinä.
mikä tuottaa mulle kivaa mieltä. Kiitos. Mites Aleksandra? No mä tiedän, että mä oon itse taas vähän vastakohta Matiakselle. Tai no en käytännössä ihan kokonaan, mutta että mä oon tosi sellainen, että mä tykkään käydä vaikka jossain ruohonjuuressa ja sitten ajatella, että nämä niinku parantaa mun hyvinvointia, joku pellava siemenrouhe ja kaikki tollaset. Et mä kyllä käytän niinku rahaa aika paljon nykyään kaikkiin, varsinkin sellaisiin terveysruokiin tai niinku just tollaisiin, että laitat tää sun aamupuuroon, niin sitten sulla tulee vähän parempi olo tai jotain. Niin noihin mä käytän nykyään kyllä paljon enemmän rahaa, mutta ehkä nykyään mä vältän vähän niinku sellaisia kauppoja, mistä mä tiedän, että mä teen sellaisia ostoksia, mitkä ei tuota mulle niinku hyvää oloa. Esimerkiksi niinku joku Normal tai muuten tällaiset niinku kaupat, mistä saa jotain. Et siellä on paljon kaikkea ja sä oot silleen, että vitsi mä tarviin näitä juttuja, mutta sit kun sä oot ostanut ne, sä käytät pari kertaa ja sit sä oot tälleen, että no en mä tarviikaan, niin nykyään mä en ehkä mene niihin kauppoihin ees, jos mä en tiedä, että mä tarviin jotain. Joo, mites Iida? No musta tuntuu, että mä oon sit ehkä tästä väliltä enemmänkin, että mä tykkään paljon silleen spoil myself kaikilla pienillä jutuilla, jos mä koen, että on ollut rankka päivä, että mä nyt ansaitsen jonkun palkinnon sitten, että mä oon jaksanut elää, niin kun tehdä arkiasioita ja muuta, niin ehdottomasti ostelen kaikkia pieniä juttuja. Mutta sitten myös mä tykkään panostaa siihen fyysiseen liikkumiseen, että just se salikortti ja jos mä innostun jostain, mä oon innostunut nyt paljon niin kuin virkkaamisesta, niin sit mä oon tuhlannut, mä tajusin just tossa, kun mietin, että mitä mä nyt harrastan, niin ehkä sit virkkaamista nykyään, että myös taas ostin eilen uusia lankkoja ja teen jonkun uuden laukun joka päivä tai muuta, niin semmoinen, mä tykkään tehdä paljon, mutta sit myös palkita itseni siitä, että mä oon jaksanut tehdä, niin se onkin. Mielenkiintoista. Kiitos. Ja sitten ehkä mua kiinnostaisi seuraavaksi hypätä tähän vastuullisuuden ja vastuullisen kuluttamisen teemaan teidän kanssa enemmän. Se on tosi hot topic, kiinnostaa varmasti kaikkia brändejä paljon. Ja ehkä ensimmäinen kysymys teille nyt sitten se, että lähdetään vähän laajemmalta liikkeelle. Niin nyt kun te mietitte yrityksiä, miten ne ikään kuin pyrkii viestimään siitä vastuullisuudesta nuorille kuluttajille, niin mitä teidän mielestä yritysten pitäisi ymmärtää nuorten suhteesta siihen vastuullisuuteen? Ja oletteko te ehkä nähnyt siellä jopa sellaisia virheitä tai virhearvioita, joita ne yritykset tekee, kun ne pyrkii vakuuttamaan teitä nuoria, että jes, me ollaan niin kuin paras vaihtoehto, vastuullisin vaihtoehto. Tuleeko tästä jotain ajatuksia mieleen teille? No, mulle tulee ainakin heti mieleen sellainen, että vastuullisuus on mulle itselle tosi tärkeä juttu, mutta ei ehkä kuitenkaan aina. Ei ehkä aina niin kuin se kynnyskysymys. Mutta silloin, jos yritys vähän niin kuin, mä en tiedä onkohan oikea termi, mutta silleen viherpesee, tai että niinku, et ne on vähän niin kuin tälleen, me ollaan vastuullisia, mutta sitten jos sä lähtisit tutkimaan sitä niin kuin syvemmältä, niin ne ei olisi. Niin tollaisessa mulla tulee sellainen olo, että miksi te niin kuin valehtelette, että eihän ei olisi tarvinnut. Että jos mä oikeasti haluaisin ton tuotteen tai ton jutun, niin toi olisi voinut niinku ehkä mennä, mutta koska tuossa oli toi valhe, niin se ehkä tekee. Se on niinku ehkä mun mielestä pahin virhe, minkä voi tehdä. Mulla on jatkokysymys sulle, Aleksandra. Teetkö sä usein niin, että sä lähdet tutkimaan niitä taustoja? Onko nämä vedenpitäviä nämä väitteet? Ja mistä sä lähdet sitten etsiä sitä tietoa? No joo, lähden, mutta ehkä niin kuin ne valheet, mihin mä oon törmännyt, niin ne on ollut silleen aika selviä, että jotkut tällaiset isot tavaratalot tai isot niin kuin huonekalumyyjät tai jotkut tällaiset, niin ne vaikka tekee jonkun vastuullisuuskampanjan, mutta sitten kun sä alat miettiä sitä tarkemmin, niin sä tajuut, että okei, tämän yrityksen pointti on se, että täällä on tosi paljon tavaraa, ja kun ihminen tulee tänne, niin sillä tulee se tunne, että mun pitää ostaa toi, niin vaikka ne tavallaan yrittää olla vastuullisia, niin onko ne sitten niinku kuitenkaan lopulta, koska niiden päätavoite on vaan myydä tosi paljon ja silleen kaikkea turhaa, mitä ihminen ei tarvii, niin ehkä mä silleen yritän alkaa miettiä niitä omalla järjellä eka,
enkä silleen netistä. Mielenkiintoista. Mä komppaan Aleksandraa tuossa ihan täysin. Mä sanoisin, että vastuullisuus on mulle tosi tärkeä tekijä, mutta vieläkin tärkeämpi tekijä on se läpinäkyvyys siinä toiminnassa. Et se on oikeastaan se isoin termi, mitä mä lähden aina tarkastelemaan yritykseltä, koska mulla menee saman tien maku johonkin yritykseen, joka lähtee semmoisella viherpesuaspektilla liikkeelle. Se on sama asia, kun mä tulisin tähän ja väittäisin teille, että mä heräsin tämän näköisenä. Et ei pidä paikkaansa, niin jos sä teet jonkun väitteen, niin mä mieluummin arvostan yritykseltä ehkä sitä, että tuodaan esiin niitä epäkohtia, että hei, me ollaan tehty tätä, mutta meillä on edelleen työstettävää esimerkiksi tässä, niin se on mulle paljon kiinnostavampaa kuin semmoinen jargonia ja hirveä promootio esille tuonti siitä, että kuinka hienoja me ollaan. Ei se kiinnosta mua niinkään. Tosi hyviä terveisiä nyt sitten kaikille yrityksille ja tuossa ehkä just, että riittääkö pokka tuoda esille myöskin sitä keskeneräisyyttä tuossa suhteessa? Niin... Kuuluu suomalaisuuteen mun mielestä point auttaa aina ne epäkohdat, niin sitten tuodaan ne mieluummin vaan sit saman tien esille ja ollaan ylpeitä niistäkin, että niiden eteen tehdään töitä, kun se, että valehdellaan kuluttajille. Yes. Mites Iida? No komppaan ehdottomasti. Mä sanoisin, että mulle myös vastuullisuus on tosi tärkeää ja mä tykkään nimenomaan nähdä niitä konkreettisia asioita, mitä yritykset on tehnyt. Et ei pelkästään nimenomaan se, että mainostetaan, että me ollaan vastuullisia, vaan just, että minkä takia, mitä te olette tehnyt sen eteen ja että miten se näkyy. Että siellä on oikeasti jotain taustalla eikä pelkästään sellaista höpötystä, niin se on mulle kyllä. Joo. No sitten mä haluaisin kysyä teiltä vielä, että missä tuotteissa tai palveluissa teille se vastuullisuus on kaikista tärkeintä? Niin, että te jopa panostatte rahallisesti enemmän niihin tuotteisiin. Olette valmiita maksamaan siitä enemmän. Ja sitten millaisella vastuullisuudella on merkitystä eniten? Mikä kiinnostaa sua, Henkkoht? No, mä ainakin tiedän, että mulle tärkeää on se, tai että mä en ehkä muista, että milloin mä olisin käynyt ostaa jostain ketjuliikkeestä vaatteita. Että silleen mä itse suosin aika paljon kirppiksiä ja ylipäätään ehkä mä arvostan itsessäni sellaista vastuullisuutta, että mä yritän nykyään vaikka miettiä noiden vaatteiden ostoa, että vaikka mä kävisin kirppiksellä, mikä on jo hyvä askel, niin se, että mä en miettisi tälleen, että täältä voisit ostaa kaiken, kun kaikki on vähän halvempaa. Että mä vähän mietin tälleen, että tarviiko mä oikeasti tämän. Ja se, että mä oon myös valmis panostaa käytettyyn vaatteeseen enemmän, jos se on joku juttu, mitä mä oon vaikka miettinyt, että vitsi, mä oon halunnut just tämmöisen valkoisen ison neuleen. Ja no okei, tää on käytetty, mutta on vaikka joku suomalainen merkki tai joku hyvä, ja tämä maksaa nyt 50 €. Että mä oon valmis laittaa tämän rahan, koska mä oon oikeasti halunnut tätä puoli vuotta. Niin ehkä toi on sellainen, mitä mä oon nyt yrittänyt mun elämässä viedä eteenpäin. Joo, mulla on vaatteiden kanssa sama tai yleisesti second hand ja kierrätystuotteiden kanssa. Että mä ostan just tosi paljon second handina ja sitten kirppareilta just vaatteita, jos mä ostan, mutta sitäkin kulutusta mä oon vähentänyt tosi paljon, että esimerkiksi vaatteiden hankinta ei ole mulle mikään prioriteetti ykkönen enää, varsinkin kun asuu omillaan, niin mä enemmänkin olen tykännyt vaikka siirtyä siitä vaatteesta sisustuselementteihin. Ja sitten vaikka mitä multa kotoakin löytyy, niin huonekalut, ruokapöytä on vaikka itse tehty ja tuolit on torista ja sänkyrunko itse tehty. Et mä tykkään kans, tehdä itse ja käyttää sit materiaaleihin vaikka outleteista, että löytyy vaikka pöytälevy tai muuta. Että sellainen kierrätys on, sanotaan kaikessa hyvä. Ja sitten tykkään ruuassa panostaa sit ehkä vähän laadukkaampaa, suosia tiettyjä tuotteita. Osaat sä, Iida, pointata vielä, että jos mietitään sitä vastuullisuutta, kun sä tarkastelet ja teet niitä valintoja, niin millaista vastuullisuutta sä arvostat eniten yrityksiltä? No minkälaista eniten? Mihin sä kiinnität huomiota? Niin yrityksissä? No siihen, että vaikka materiaaleihin, miten ne on tehty ja mistä ne
missä on vaikka tuotettu tietyt tuotteet. Että on se niin kuin eri asia tuottaa vaikka Euroopan ulkopuolella, niin kuin vaikka mietitään jotain vaatemerkkejä, niin silleen, että kyllä mä suosin mieluummin vaatteita, jotka on tuotettu vaikka Euroopassa, kuin mitään hyperpikamuotia, vaikka joku Shein, niin ei olisi ikinä mielenkään vaikka hakea vaatteet sieltä. Mutta sitten on vaikka merkki Kierf Avenue, joka tiedän, että on tuotettu just tietyllä tavalla, niin sitten ne hinnatkin on eri, mutta mieluummin mä ostan sieltä 120 € paidan kuin sitten Sheiniltä 5 € paidan. Niin. Joo, hyvä. No mites Matias? Minkälaisissa tuotteissa ja palveluissa niin sä preferoit sitä vastuullisuutta ja olet valmis siitä maksaa enemmän? No ehdottomasti samalla tavalla Iida ja Aleksandran tapaan just niin kuin vaatteet ja kulutustavara. Mä yleensä aina itse kun lähden jotain hankkimaan, niin mä erottelen halun ja tarpeen. Ja sitten mä pyrin myös nykyään semmoiseen ajattomuuteen, että ne mitä mä hankin ei sitten niin kuin 2, 3, 5 vuoden päästä näytä siltä, että niiden ei pitäisi olla ikinä tehtykään tähän maailmaan. Ja ehkä semmoinen iso intohimon kohde mulle myös on tietenkin kosmetiikkatuotteet, joissa sitten taas mä perehdyn tosi tarkasti siihen, että mitä niiden taustalla on. Euroopan lainsäädännön mukaan tällä ei onneksi saakaan niin kuin myydä mitään tuotteita, mitä on esimerkiksi eläintestattu. Ja sitten myös niiden raaka-aineiden alkuperä ja raaka-aineiden laatu vaikuttaa tosi paljon siihen mun ostopäätökseen ja niiden performanssiin. Et en niin kuin, tulisi pienen mielenkään lähteä niin kuin, hankkimaan mitään mikapulveria sisältävää kosmetiikkaa, TMS. Että semmoiset vaikuttaa mulla tosi isosti. Joo, hei, kiitos kovasti. Ja nyt seuraavaksi jyrkitään ääneen ja pureudutaan ostamiseen tarkemmin. Kiitoksia. Erittäin kiinnostavaa keskustelua ja mielenkiintoisia pointteja. Ennen kuin jatketaan, niin haluaisin vielä muistuttaa, että tässä kun sessio etenee, niin kysymyksiä voi esittää hyvin tuolla privaatisti. Tuolla on chat-toiminto tuolla ruudun oikeassa yläkulmassa. Kysymyksiä on tullut jo hyvä määrä. Ellei niitä nyt ehditä tässä näiden teemojen aikana käymään läpi, niin me pyritään parhaamme siihen, että niitä käydään läpi sitten tuossa loppuvaiheessa tuossa avoimessa Q&A-osiossa, eli rohkeasti vaan kysymyksiä tulemaan. Sitten jos jatketaan eteenpäin, mennään kolmanteen teemaan, eli ostamiseen. Ja tämä ostaminen on mielenkiintoinen laaja alue. Me ollaan tähän webinaariin tehty taas tiettyjä nostoja tuolta laajemmasta tutkimuksesta. Siellä tutkimusraportissa on myös niin kuin laajemmin tutkittu sitä, että miten nuoret kokee esimerkiksi rahojensa riittävyyden niin kuin omakohtaisesti, että mikä osuus kokee, että heillä on rahaa ostaa kaikkea, mitä he haluaa, ja mikä osuus on niitä, jotka kokee, että rahaa ei oikeasti riitä mihinkään, ja sitten myöskin, että pitää sinne väliin jää. Mutta tässä webinaarissa me ei ihan niitä ehdi kaikkia käymään läpi. Laajemmasta raportista löytyy. Jos mennään tähän ostamiseen, tämä liittyy ihan konkreettisesti nyt tässä nostossa sen asian tutkimiseen, että mihin se raha menee arkena ja viikonloppuna. Mitkä on sellaisia asioita, joita toistuvasti ostetaan. Ja millä tavalla tämä käyttäytyminen eroaa tämän arjen ja viikonloppukäyttäytymisen välillä. Ja täällä on sitten tällainen kokonaistulos tämän 750 vastaajan pohjalta. Tuossa vasemmalla on tuo ostaminen arkipäivinä. Siellä ruokatarvikkeet ja valmisateriat on ykkösenä. Selkeällä erolla, se on 70%. Sen jälkeen tulee sitten, voisiko sanoa, ei ihan niin tärkeitä asioita. Virvoitus ja energiajuomat
joku saattaisi väittää, että ne on tärkeimpiä. Mutta virvoitus- ja energiajuomat, karkit, suklaa, makeiset tulee siinä sitten hyvinkin korkealla 2. ja 3. sijoilla. Välipalat. Välipaloina me ollaan tässä tutkimuksessa käsitetty tällaiset niin kuin patongit, frapit ja kolmioleivät, ja snacksit on ollut sitten vähän niin kuin erikseen oman ryhmänsä, muun muassa perunalastut, suolapähkinät kuuluu tänne snacksiosastolle. Mutta tämä niin kuin välipalat, snacksit, ruoka-ateriat kodin ulkopuolella syöden, nämä on sitten tuolla niin sanotusti vahvassa keskikerroksessa. Ja olkoonkin, että nämä ruokatarvikkeet ja valmisateriat nyt on tuolla kärjessä, niin onhan se huomioarvoisaa, että nämä virvoitus-, energiajuomat ja karkit, suklaa, makeiset on tuolla niin sanotusti hopea- ja pronssisijoilla. Ja täällä on sitten myös niin kuin muita asioita, julkisen liikenteen liput, mehut, smoothiet, vaatteet, ne on tuolla sitten alempana. Ja myöskin nuo harrastukseen liittyvät lippumaksut on tuolla alempana. Tältä näyttää tuo ostaminen arkipäivänä, ja sitten jos katsoo viikonloppua, niin siellä tuo karkit, suklaa, makeisosasto on noussut tuolta arjen pronssisijalta ykköseksi. Ja tämä niin kuin 3 kärki tuolla viikonloppuna on nämä karkit, suklaa, makeiset, snacksit, virvoitus- ja energiajuomat. Eli joku voisi sanoa, että jos katsoo niin kuin terveellisyyden näkökulmasta, niin viikonloppuna näyttää, että kyseessä on aika lailla niin kuin ehkä emotionaalinen itsensä palkitseminen kyseessä. Ja arkipäivänä painottuu sitten tällainen niin kuin ruoka, välipalat, jotka tukee sitä arjen sykliä, rutiinia, että pystyy niin sanotusti suorittamaan. Pystyy opiskelemaan, pystyy siirtymään, pystyy käymään töissä, näin poispäin. Mielenkiintoista on myös se, että nuo ruoka-ateriat, jos katsoo viikonloppua nimenomaan, ne ruoka-ateriat kodin ulkopuolella syöden, ne on suhteellisen korkealla. Ne on tuolla 5. 46% voimalla. Eli syödään ruokaa aika paljon kodin ulkopuolella viikonloppuisin. Jonka jälkeen, jos katsoo viikonlopun top 5, niin sen jälkeen tulee sitten aika selkeä pudotus. Niin kuin välipaloihin menee vähemmän rahaa, vaatteisiin puolestaan menee enemmän rahaa kuin viikolla, mutta katsoo tuota top 5, niin viikonloppuna siihen se pääasiallisesti se raha menee. Tämä on tämmöinen summaroitu yhteistulos tosiaan kokonaistuloksista liittyen ostamiseen arkena ja viikonloppuna. Ja jos me sitten aletaan katsoa vielä vähän tarkemmin sitä, että jos ostaa jotain mielijohteesta impulssina, niin milloin se tapahtuu? Mikä se tilanne on, jos miettii tällaista niin kuin päivittäistä sykliä, päivän eri vaiheita, milloin tapahtuu hetken mielijohteesta tulevia ostoksia. Ja tässä on sitten eritelty myös impulssiostokset arkena ja impulssiostokset viikonloppuna. Ja nyt on hyvä huomioida se, että näissä tuloksissa tämä tulos, mitä me nyt katsotaan, ei perustu 750 vastaajan vastaukseen, vaan tämä on jatkokysymys niille vastaajille, jotka ovat todenneet, että he tekevät impulssiostoksia arkena tai viikonloppuna tai molempina. Eli tämä on tämmöinen niin kuin subsegmentti, impulssiostajien segmentti. Ja tuolla näkyy tuo N-määrä kummankin graafin alapuolella sitten, mikä on tuo vastaajamassa kummankin datapointin takana. Impulssiostokset arkena. Pääasiallinen tommonen timeboxi, aikaslotti, on laajalti kattoen kello 1 ja 6 välillä, ja siellä erottuu nimenomaan tuo kello 3 ja 6 välinen myöhäisiltapäivän hetki, kun ollaan palaamassa koulusta tai töistä kotiin. Tämän iltapäivän lisäksi arkena nousee tässä tarkkailussa esiin tuo aamu, kun ollaan matkalla, ollaan lähdetty liikkeelle, joko töihin tai kouluun. Et silloin 30%, lähes joka 3. vastaajista, ostaa jotain impulssina matkalla. Tyypillisesti arkena se on virvoitusjuomaa, energiajuomaa, makeista, karkkia, mahdollisesti snacksia, jotain tällaista. Ja sitten jos vertaa tuonne viikonloppuun,
niin tuo suosio tuossa myöhäisiltapäivässä, tai en tiedä suosio, mutta tavallaan otollisin hetki, tyypillisin hetki tehdä impulssiostos on nimenomaan kello 3 ja 6 välillä myöhäisiltapäivällä. Ja sitä ennen myös ihan kello 1 ja 3 välillä. Silloin se alkaa. Silloin alkaa impulssiostosten paraati niin sanotusti. Mielenkiintoista nyt, kun vertaa tätä viikonloppua tuohon arkeen, niin aamulla ei impulssiostoksia juuri tehdä, mikä on täysin ymmärrettävää. Aamulla nukutaan pidempään, levätään, otetaan iisisti. Ei ole tarve tyypillisesti lähteä mihinkään, ei ainakaan kouluun tai ei useinkaan töihin. Mutta siitä johtuu tuo viikonloppu 5% ja ero 30% tuossa aamun liikkeelle menossa. Tältä näyttää tämä niin kuin impulssiostosten tavallaan, miten mä sanoisin, intervallit, kun nämä suhteuttaa tällaiseen päivittäiseen sykliin sekä arkena että viikonloppuna. Ja jos me katsotaan sitten myös sitä, että mitä ostetaan, mitkä on ne brändit, mitkä päätyy ostettavaksi jatkuvasti, vähän niin kuin tavallaan viikosta toiseen. Tässä on arjen ja viikonlopun välinen vertailu. Ja tämä vertailu nyt, niin kuin tässä tutkimuksessa painottuu näihin niin kuin ruoka- ja päivittäistavarakaupan tuotteisiin, jotka on lähimpänä tätä, tai jollain tavalla relevanteimpia liittyen tähän niin kuin päivittäiseen elämänsykliin näillä ihmisillä. Arkena voisi katsoa, että siellä nousee esiin niin kuin aika paljon tällaisia niin kuin ketjujen omia brändejä. Siellä on Pirkka on vahvasti esillä, Kotimainen vahvasti esillä, Rainbow on vahvasti esillä, mutta sitten siellä on myöskin ihan, ja Extra tuolla, mutta sitten siellä on myöskin ihan niin kuin Atriaa, Taffelia, Coca-Colaa, Red Bullia, ja nämä on linjassa nyt näiden niin kuin tavallaan myöskin impulssiostoskategorioiden kanssa, mitä tuossa äsken käytiin läpi. Et nämä on vastaajien omien vastausten, kirjoitettujen vastausten perusteella kliinattuja sanapilviä, mitä sieltä nousee esiin. Sitten jos katsoo viikonloppua, okei, siellä on edelleen nämä ketjuomat brändit esillä, mutta näiden yksityisten kuluttajabrändien niin kuin vahvuus on kasvanut. Eli siellä on Fazer, Taffel, Valio, Coca-Cola, Estrella, muut isommalla. Eli tuossa meidän laajemmassa tutkimusraportissa me myös analysoidaan tätä tarkemmin, että arkena korostuu niin kuin tavallaan tuotteiden edullisuus ja ostetaan tottumuksesta usein samoja edullisia tuotteita rutiininomaisesti niin, että se tukee sitä päivittäistä sykliä. En nyt tiedä, voisiko sanoa, että auttaa selviämään päivästä, mutta tavallaan hyviä tuotteita, hyviksi havaittuja tuotteita ostetaan säännöllisesti, koska ne sopii siihen arjen sykliin. Viikonloppuna korostuu emotionaalinen itsensä palkitseminen. Halutaan hemmotella, halutaan tavallaan kuluttaa vähän enemmän rahaa ja tavallaan emotionaalisesti palkita itsensä viikon jälkeen ja silloin ollaan vapaalla. Ja mielenkiintoista on nyt se, kun alkaa katsoa näitä löydöksiä, mitä tämä niin kuin ostamiseen liittyvä käyttäytyminen tarkoittaa. Tuossa ehkä monet huomasivat, kun verrattiin impulssiostoksia sekä arkena että viikolla N-määrän perusteella, jotka toteaa, että impulssiostoksia tekevät, heidän osuus on lähes tuplasti isompi viikonloppuna kuin arkena. Eli viikonloppuna tehdään lähes tuplasti enemmän impulssiostoksia. Ja tähän liittyy vahvasti myös se emotionaalinen hemmottelu, self-gratification, itsensä palkitsemisen aspekti. Sitten jos katsoo myös tuota impulssiostosten prime timea, se on tosiaan se kello 3 ja 6 välinen aika, kun suhteuttaa päivittäisen sykliin. Ja tämä pätee sekä viikolla että viikonloppuna. Tämä totta kai alkaa jo aikaisemmin, kello 1 jälkeen
alkaa se niin sanottu impulssiparaati, mutta se kaikista syvin hetki, paras hetki on toi kello 3 ja 6 välillä. Tämän lisäksi sitten arkiaamuisin toinen niin kuin ajankohta, milloin ostetaan tunteella, niin on nimenomaan tuo koulun tai töihin meno aamulla 9 ja 11 välillä about. Juoma tai snacksi auttaa. Ja vielä jos sitten katsoo tätä niin kuin arjen ja viikonlopun välistä eroa, että miten se näkyy ostoksissa ja miten se näkyy niin kuin näiden brändien luonteessa, mitä ostetaan. Viikonloppuna hemmotellaan ja palkitaan ja voisiko sanoa sitten näin, että arkena suoritetaan. Ehkä vähän kuiva sana. Arkena tehdään myös paljon hienoja asioita, mutta jos nyt kylmästi vetää mutkat suoriksi, niin tässä saattaa olla jonkinnäköinen totuuden siemen. Kohta kuullaan, onko vai ei. Ja tämä totta kai sitten heijastuu myös näihin brändivalintoihin, että mitä ostetaan ja milloin, jos katsoo tätä viikoittaista sykliä. Ja tässä nyt ollaan käyty läpi tähän ostamiseen ja myöskin kosketus näihin brändeihin tämän ostamisen yhteydessä. Niin kuin mainitsin, niin tähän on otettu tällaisia muutamia nostoja tuolta laajemmasta tutkimusraportista mukaan. Siellä on pilkottu paljon syvemmin sitä, että vähän segmenttikohtaisesti myös, että miten tämä ostaminen vaihtelee arjen ja viikonlopun välillä. Mutta nyt on aika kuulla sit kommentit ja ajatukset Gen Ziltä. Mitä mieltä ollaan näistä löydöksistä? Mentiinkö täysin metsään vai ollaanko oikealla jäljellä? Kiitoksia. Hyvä. Ja sieltä taas Iida, Matias, Aleksandra linjoille. Ja jatketaan tämän impulssiostamisen parissa. Tämähän on kutkuttavan kiinnostava aihe. Ja mä haluaisin kysyä nyt teiltä ensin, että tunnistatko itsesi impulssiostajaksi? Ja siihen liittyen, niin millaisissa olosuhteissa tyypillisesti teet sitten tällaisia impulssihankintoja? Voitaisiin miettiä nyt jotain muuta kuin niitä viikoittain toistuvia hankintoja, koska tuossa äskeisessä käytiin niitä enemmänkin läpi, mutta tällaisia ei-päivittäistavaroita. Niin millaisissa olosuhteissa ehkä teet niitä impulssihankintoja? Ja jos on esittää ja kertoo joku ihan konkreettinen esimerkki, niin mielellään kuullaan, millaisen impulssioston olet tehnyt tässä lähimenneisyydessä. Ja sieltä, haluatko Aleksandra aloittaa? No joo, mä jo tuossa alussa kerroin, että mä oon todellakin impulssiostaja ihan niin kuin mun arkielämässä ja myös niin kuin sitten harvemmin. Ja mä oon niin kuin yrittänyt vähän niin kuin päästä niin kuin parempaan suuntaan sen kanssa, että just niin kuin mä sanoin, niin mä vähän välttelen nykyään sellaisia kauppoja, mistä mä tiedän, että mun tulee niin kuin ostettu impulsiivisesti. Mutta esimerkiksi hyvä esimerkki on sellainen, että mä näin tuossa TikTokissa vähän aikaa sitten semmoinen video, missä ne käytti niin kuin semmoisia Lumenen bronzeritippoja ja sitten seuraavan päivän, kun mä satuin olemaan kaupassa, missä niitä myytiin ja mä näin ne siellä, mä en hetkeäkään miettinyt, mitä ne maksaa. Mä en miettinyt, tarviiko niitä oikeasti, vaan koska mä olin nähnyt ne ja mä olin ollut tälleen, wow, toi näyttää aika hyvälle, niin mä ostin ne. Ja niin kuin just tollasia mulle käy, että mä näen jotain, mistä mä oon tälleen, wow, onpa kiva. Ja sitten kun mä näen sen niin kuin oikeassa elämässä, eli mä niin kuin näen sosiaalisessa mediassa, ja sit kun mä näen sen oikeassa elämässä, niin sit mulla tulee semmoinen, että mä en pysty niin kuin vastustamaan sitä, että mun on pakko vaan ostaa toi. Kiinnostavaa. Nyt mä haluaisin kysyä, että millainen sisältö siellä somessa aiheuttaa tämän reaktion, eli mikä niin kuin saa sen niin kuin ostohousujen jalkaan laittamisen. Oliko se Lumenen itsensä sisältö? Ei ollut. Se oli itse asiassa, ei ollut kaupallinen yhteistyö myöskään, vaan se oli niin kuin jonkun jenkkivaikuttajan niin kuin tekemä tämmöinen meikkivideo, missä se testaa niin kuin eurooppalaisia meikkibrändejä. Ja sitten se testasi Lumenea siinä. Niin ehkä yleisesti tollainen, niin kuin, että sitten kun se niin kuin oikeasti, kun se ei ollut mikään kaupallinen yhteistyö, vaan se ihminen oli oikeasti tälleen, että herran jestas, että on hyvä tuote, niin toi kyllä puree muuhun itteeni niin kuin tosi vahvasti. Eli aito suosittelu. Jes, no hyvä.
Miten sitten Iida, oletko sä impulssiostaja ja milloin ehkä olet eniten? Minkälaisia tilanteita sulla on siellä, milloin niitä impulssiostoja tulee tehtyä ja jos on joku konkreettinen esimerkki siitä? Joo, no impulssiostaja voisi, tai no jos mä menen vaikka kauppaan nälkäisenä, musta tuntuu, että se on niin kuin kaikilla, niin sitten saattaa tulla ostettua jotain, niin kuin, mitä ei ole ollut tarkoitus vaikka ostaa. Mutta sama tuohon niin suositteluun, että me nyt niin viimeisin semmoinen isompi, mutta impulssiosto me oltiin purjehtimassa ja mun ystävällä oli semmoista tosi hyvää niin naamanpuhistusainetta. Ja mä en ole ikinä niin kuin, jostain syystä törmännyt öljyputsariin, mutta sitten mä testasin sitä ja mun mielestä oli vaan niin kuin paras juttu ikinä, niin sitten mä siis saman tien tilasin koko setin ja sinne meni taas joku 100 vaan, koska mä testasin nyt jotain uutta ja mulle suositeltiin, että on nyt ollut hyvä. Et se vähän niin kuin riippuu, että no tosi vahvasti jos joku suosittelee mulle ja sitten mä näen jotain niin kuin konkreettista hyötyä sillä, mutta sitten myös on heikkoja hetkiä, kun tulee ostettu jotain turhaa, mutta sanotaan, että ne on enemmänkin semmoisia niin kuin pienempiä juttuja, että ei mitään niin kuin, en nyt menisi impulsiivisesti ostaa tuosta nyt autoa, sanotaan, että semmoisia niin kuin pienempiä, helppoja hankintoja. Kyllä. No mites Matias sulla? No on varmaan tullut kaikille jo selväksi, että olen 200 000 impulssiostaja. Ja mä oon sen verran mieleltäni heikko, että mä teen näitä impulssiostoja silleen ehkä tunneperäisesti. Mä oon emotional eater, mutta sit mä oon myös emotional shopper. Et mä tykkään jotenkin elää semmosessa deluusiossa koko ajan. Mä selaan esimerkiksi TikTokia ja sit kun sieltä tulee joku video, jossa on oikein niinku tämmönen jytämusiikki ja semmosia business burnia ja siinä on joku niinku video, jossa ollaan silleen, että do you want to smell old money, buy this perfume. Ja sit mä oon ihan silleen, että hei, that's me tolla videolla, that is me. Ja sit mä menen sinne kauppaan ja ihan tossa pari kuukautta sitten niin mä yhtäkkiä tajusin, että mä oon kotona ja mulla on 250 € hajuvesi siinä mun edessä. Ja sit mä olin vähän silleen, okei, mä ostin tän. En mä ollut haistanut sitä muuta kuin vasta siinä vaiheessa, kun mä rupesin sit sutiin sitä sieltä pullosta itteni päälle. Ja hyvältä se tuoksu, mutta se oli vähän semmoinen niinku herättävä hetki itselle, että nyt taas voisit ehkä harkita joskus ja hankkia edunvalvojan. Mielenkiintoisia tarinoita. Hei, kiitos tosi paljon. Mutta yksi kysymys mulla vielä olisi tähän aiheeseen liittyen ja just näihin brändeihin liittyen. Eli mä haluaisin kysyä teiltä, että missä tuotteissa ja palveluissa te panostatte johonkin tiettyihin brändeihin erityisesti ja olette valmiita maksamaan niistä brändeistä enemmän? Ja missä ehkä sitten tuotteissa puolestaan brändillä ei ole mitään väliä, että sieltä valitaan sitten se edullisin? No mä voin vaikka aloittaa. Mä sanoisin, että mä panostan aika paljon niin kuin kosmetiikkaan tai kosmetiikan laatuun, että mä en vaikka mene tuolla, niin kuin jos vaikka normaalia ostelemaan mitään dupe-tuotteita, vaan että mulla on aika niin kuin kallista kosmetiikkaa ihonhoitoa, että se on mulle aika sellainen tärkeä, koska se myös liittyy mulla siihen mun hyvinvointiin, että mä vaikka tykkään illalla, että kun mulla on se mun hetki, kun mä saan poistaa vaikka meikit ja hoitaa mun ihoa ja sitten on semmoinen ihana glow ja on fresh olo. Niin se on se, että mä tykkään, että mulla on niin kuin laadukkaat tuotteet. Että mä kyllä huomaan, että siihen mä niin kuin panostan niihin merkkeihin ja niin kuin tuotteisiin. Entäs sitten, mitkä tuotteet on sellaisia, että sä automaattisesti valitset sen kaikista edullisimman? Brändillä ei väliä. No mikäköhän olisi? No, mä en oikein, toi on mulle kyllä paha, koska musta tuntuu, että mulla ei ole mitään tiettyä, että mä nyt otan vaan jonkun halvimman. Että mä tykkään itse aika paljon silleen laadukkaasta ja semmoisesta niinku järkevästä. Että sanotaan ehkä, jos mä nyt otan nopea jonkun proteiinipatukan, niin se nyt voi olla joku halvempi proteiinipatukka, minkä mä ostan kaupasta, mutta en mä kyllä keksi mitään, mikä olisi semmoinen tietty, mistä mä otan nyt aina halvimman. Niin Kyllä, hyvä. Mites muilla? Mitkä tuotteet on niitä, joita hankitte aina brändi edellä ja sitten missä tuotteissa tai palveluissa brändillä ei ole niin väliä? Mulla ainakin on selkeä kaikki tällainen teknologia, että siihen mä kyllä niinku olen valmis laittaa rahaa tosi paljon ja kun tekee niinku
myös töitä, niin kuin, että käyttää päivittäin niin kuin teknologisia välineitä ja jotenkin niin kuin, työ liittyy kuvaamiseen ja kaikkeen, niin kuin jotenkin kyllä mulla on siinä vahva brändi, mitä mä suosin, ja mä en suostu käyttää mitään muita tuotteita, ja se on niin kuin, se on vaan niin kuin, että mä oon kyllä siinä niin kuin tosi silleen brändiorientoitunut, kun sitten taas niin kuin, esimerkiksi, no mullekin tulee mieleen just ruuat, esim. Valmisruuasta mä otan aina niin kuin halvimman, niin kuin, että vaikka siinä olisi se joku saarioistin nakkikastike ja sitten on se joku rainbow-nakkikastike, niin mä otan aina se rainbow, vaikka ei se, niin kuin, koska niissä on hintaeroa, niin mä otan aina se halvimman. Et niin kuin tollasissa ehkä halvemmissa jutuissa mulla menee se noin, mutta teknologia on silleen, että siihen menee aika paljon rahaa. Kiitos. Mä heitän nyt jotain, samaistun näihin kahteen, mutta heitän jotain toista. Mä tykkään käydä esimerkiksi tämmöisissä laadukkaissa niin kuin, jos mä menen katsomaan jotain tämmöistä korkeakulttuuria niin sanotusti, museot tai tapahtumat tai näytelmät YMS, niin sit niissä mä jotenkin aina assosioin sen sellaiseen, että mä haluan myös maksaa semmoisesta ehkä vähän paremmasta kokemuksesta, että mä en ihan hirveästi lähde minnekään niin kuin takapiha kesäteatteriesitykseen, vaikka nothing wrong with that, mutta mä aina valitsen mieluummin itse sen, että mä saan plyysisohvalla istua samppanilasi kädessä. Ja sitten taas, missä mulla ei ole niin väliä, niin mä oon sitä mieltä, että halpa ruoka on hyvää ruokaa myöskin. Mä en hirveästi käytä niin kuin valmisruokaa, mutta mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että halvoista ruoka-aineksista saa tehtyä ihan niin kuin todella maukasta ja niin kuin hyvää ruokaa, joka ei katso sitä hintalappua. Hyvä. Hei, kiitos tosi paljon. Me jatketaan kohta teidän kanssa, kun mennään noihin yleisökysymyksiin. Mutta tässä välissä käydään pikkasen aikaa tuolla backstagella ja otetaan sitten taas Jyrki tänne linjoille. Kiitos. Kiitoksia. Webinaari on edennyt siihen vaiheeseen, missä osa meistä toivoo edunvalvojaa. Jollain tavalla hienoa settiä. Joo, niin kuin Eija sanoi, niin me edetään kohta tähän niin kuin laajempaan Q&A-osioon tämän ostamisen jälkeen. Ennen sitä voitaisiin nopeasti katsoa kahta asiaa, eli täyttä tutkimusraporttia ja Gen Z-workshoppia. Ja käydään nopeasti läpi, että mitä nämä käytännössä tarkoittaa, millaisia mahdollisuuksia nämä on. Et kuten tuossa alussa kerrottiin, niin nämä löydökset ja tämä data, mitä tässä webinaarissa nostetaan esille, pohjautuu meidän Bangerin kanssa yhteistyössä toteuttamaan tutkimukseen tuossa keväällä. Ja on mahdollista ostaa myös tämä täysi tutkimusraportti. Tähän tutkimukseen vastasi 750 vastaajaa Suomessa valtakunnallisella kohdennuksella. Ja ne teemat, mitä tämä tutkimusraportti pitää sisällään, on just niin kuin ajankäyttöön, jakautuen arkeen ja viikonloppuun, trendeihin, ostamiseen, brändeihin liittyvät teemat. Ja tämä raportti sisältää myös demografisen segmentoinnin, behavioristisen segmentoinnin, ja noita mainittuja teemoja tarkastellaan myöskin näiden segmenttien näkökulmasta, että missä on eroja, onko niitä eroja ja näin poispäin. Tämä raportti on tällä hetkellä erittäin kovassa alennuksessa suunnattu tässä webinaarissa mukana oleville seuraajille, eli hinta 900 €, joka on voimassa ensi viikon perjantaihin 29. päivä kello 17 asti, jonka jälkeen sen saa sitten normaalihinnalla eli 1800 €. Erittäin mielenkiintoinen datasetti, mielenkiintoinen raportti. Jos haluatte kysyä kysymyksiä ja tarkentaa, että mitä siellä on, mitä siellä ei ole, niin totta kai ottakaa yhteyttä, vaikka laittakaa mailia contact@kraust.com tai suoraan allekirjoittaneille, niin vastataan kysymyksiä ja tarkennetaan, jos haluatte. Ja Eija pääsee esittelemään sitten tämä seuraava. Kyllä, tosiaan
Jos puolestaan olet todennut, että tämä on tosi kiinnostavaa, mitä näiltä nuorilta kuulee, ja olisi ehkä vielä kiinnostavampaa jutella näiden nuorten kanssa ihan siinä teidän omassa kontekstissa, miten ne näkee teidän yrityksen tuotteet, palvelut, brändin jne. Niin nyt siihenkin on tosiaan mahdollisuus aika kivasti tässä tarjolla. Eli jos sä haluaisit tällaisen vastaavanlaisen sun omiin fokusteemoihin pureutuvan Gen Z-workshopin, niin sellainen onnistuu. Eli me tarjotaan tällaista 2 tunnin live-workshoppia, joka sitten aina suunnitellaan tilaajan omista lähtökohdista käsin. Meidän Bangerin asiantuntijat ja myöskin Crowstin asiantuntijat on sitten suunnittelemassa ja fasilitoimassa tätä workshopia. Ja käytännössä se näkökulma voi olla oikeastaan mikä tahansa. Tyypillisesti ostokäyttäytyminen on se, mitä näissä käydään läpi. Tuotteiden ja palveluiden kehittäminen, ehkä nykyisen portfolion validointia tai auditointia, sitä myöskin. Sitten tämä vastuullisuus voi olla yksi teema, mihin keskitytään, tai vaikka just markkinointiviestintä. TikTok mainittiin aika paljon tuolla, eli tästä varmasti saisi hyötyä moneenkin eri näkökulmaan, miksei työnantajan mielikuvaankin. Ja tosiaan nyt sama juttu kuin tuossa äskeisessä, eli tarjotaan webinaariosallistujille tätä mahdollisuutta nyt niin, että jos tilaat lokakuun loppuun mennessä, toteutus tämän vuoden puolella, niin 5 500 €. Ja jos tämä kiinnostaa, niin laita ihmeessä kysymyksiä lisää mulle, eija@bangeri.fi, niin voidaan jatkaa keskustelua. Hyvä, mutta nyt voitaisiin sitten jatkaa vielä näiden nuorten kanssa keskustelua ja ottaa ne yleisökysymykset esille. Mutta Jyrki, täällä on muutama kysymys liittyen tutkimukseen, niin oletko sen aikaa linjoilla, niin katsotaan ne läpi. Totta kai. Yes. Eli tosiaan täällä on yksi kysymys, että tutkittiinko alkoholin käyttöä ollenkaan tässä tutkimuksessa? Alkoholin käyttöä tutkittiin sillä tavalla, että siellä ei ollut niin sanotusti spesifejä kysymyksiä alkoholiin liittyen, mutta tuloksissa, tietyissä kysymyksissä, kun tutkittiin nimenomaan viikonlopun viikon ja viikonlopun välisiä eroja, niin alkoholi nousi tietyllä tavalla esiin viikonloppuna. Ja myöskin niin kuin tavallaan, että sinne kulutetaan enemmän rahaa, että se nousi kokonaistuloksissa siellä. Ja myöskin sitten kun tutkittiin näitä brändejä, että mitä ostaa viikonloppuna versus viikolla, niin siellä oli ollut brändejä myös. Sandelsia, Olvia alkoi nousemaan sinne niin kuin viikonlopun päähän. Et meillä on tieto siitä, että mikä osuus tästä kokonaisvastaajapohjasta kuluttaa rahaa myös alkoholiin. Ja painottuilla on tähän viikonloppuun. Tässä laajuudessa on tuloksia. Hyvä. Sitten kysymys, johon itse asiassa Matias äsken vähän viittasikin, mutta tällainen kysymys on tullut, että näkyykö kulttuurin ja taiteen kuluttaminen tutkimuksessa? Mielenkiintoinen pointti. En nyt heti muista, onko se siellä. Sitä on, niin kuin tavallaan meillä on ollut kysymyksiä, jotka liittyy nimenomaan rahan käyttöön ja mihin sitä rahaa käytetään. Se on saattanut nousta siellä esiin. Sitä en osaa nyt heti sanoa, että jos on noussut, niin missä laajuudessa. Mutta tavallaan sellaisia spesifejä kysymyksiä, vaikka liittyen siihen, että käytkö taidenäyttelyssä tai museoissa tai muuten tähän niin kuin kulttuuri- ja taidealaan, niin sellaisia ei tässä tutkimuksessa ollut. Joo. No sitten onko maantieteellisiä eroja tutkimuksen tuloksissa? Niitä ei ole vielä suoratettu, mutta me voidaan vertailla periaatteessa pääkaupunkiseudun ja muun Suomen välisiä eroja. Ja jos niitä eroja on, niin ne pointataan siellä datassa esiin. Se on mahdollista, hyvä. Ja sitten vielä trendeihin liittyen, onko tuloksia verrattu vallitseviin trendeihin koko väestössä? Nythän meillä ei toki ollut tässä tutkimuksessa mukana kuin nämä Gen Z-edustajat. Osaatko sä sanoa, että onko tässä jotain korostumia, alikorostumia trendien osalta? Tällainen kysymys. Joo, sinänsä me ei olla tehty sellaista analyysiä, missä me vaikka niin kuin sekundääriseen tutkimukseen muista lähteistä verrataan, että miten nämä tietyt trendit vertautuu Gen Z:n ja muun väestön välillä nyt esimerkiksi vähentämiseen liittyen tai terveyteen ja hyvinvointiin liittyen. Eli sellaista niin kuin tavallaan vertailudataa ei ole,
mutta jos yleisesti nyt arvioi vähän niin kuin puolimututuntumalta ja sen perusteella, mitä on muita tutkimusraportteja sattunut lukemaan tässä viime vuosien aikana, niin ensireaktio on se, että tämä tietoisen vähentämisen trendi nousee tämän tutkimuksen valossa jollain tavalla ehkä niin kuin, miten mä sanoisin, vahvemmaksi tai painotetuksi verrattuna muuhun väestöön, mutta tältä istumalta ei nyt ole heittää faktaa niin kuin tavallaan numeroiden valossa, mutta tämä on vähän niin kuin tämmöinen gut feeling. Joo, ja sitten tämä oli myöskin tästä vastuullisuudesta kysytty, että oliko se suhteutettu niin kuin jollain tapaa sitten käytössä olevien varojen raameihin, mutta sitähän ei tässä kysytty, että kuinka paljon sulla on niin kuin budjettia tai muuta. Mutta joo, vastaa vaan, jos jotain tähän haluat sanoa. Sitä ei kysytty suoraan sellaisena niin kuin tavallaan eksplisiittisenä kysymyksenä, mutta luonnollisesti meillä on tutkimuksen sisällä data perustuen ensinnäkin, joka sisältää arvion siitä, että miten Gen Z itse kokee, miten nämä vastaajat itse kokee heidän käytettävissä olevan rahamäärän riittävyyden. Eli me voidaan sen datan valossa tarkastella myös sitä, että miten vahvoja nämä niin kuin vaikka vastuullisuuteen liittyvät teemat on, ja onko siellä variaatiota esimerkiksi niiden vastaajien välillä, jotka kokee, että rahaa on hyvin käytössä versus niihin, jotka kokee, että sitä ei ole. Yes, hyvä. Kiitos. Nyt meillä on vielä aikaa ottaa sitten meidän nuoret linjoille uudestaan viimeisen kerran, ja sitten käydään läpi. Täältä on tullut kivasti kysymyksiä yleisöltä myöskin sitten heille, niin lähdetään liikkeelle. Huomaa, että myöskin kosmetiikka-asiat täällä kysymyksissä nousee esille, mutta täällä olisi tällaisia kysymyksiä. Aloitetaan siitä, että katsotaan, oliko Iida vielä tulossa linjoille. Siellä on Iida. No niin, hyvä. Eli ensimmäinen kysymys. Missä syöt ulkona viikonloppuna? No, me tykätään käydä mun kavereiden kanssa. Me asutaan kaikki Helsingissä. Niin me tykätään käydä syömässä niinku tällaisissa, ei missään semmoisessa fine diningissa, mutta enemmän sellainen, niinku, jos nyt pitää niinku nimetä paikkoja, niin vaikka se, mikä on Hakaniemessä semmoinen paikka kuin Madonna, niinku tollaset, missä on niinku tarkoitus ehkä myös viettää sitä iltaa, että se ruoka ei ole mitään sikakallista tai moniosasta, mutta että siellä on niinku kiva viettää aikaa. Onko muilla jotain suosikkipaikkoja? Tai missä yleisesti viikonloppuna tulee syötyä? Sunnuntai-aamuisin railakkaan viikonlopun jälkeen löydän itseni usein Rax Pizza-buffetista. Yes. No mulla ei ole mitään tiettyä, mihin me aina mennään. Et mä sanoisin, että me kaveriporukan kanssa ehkä enemmänkin etsitään uusia paikkoja ja testaillaan, että se on enemmänkin sellaista uuden löytämistä. Mutta liemi on tosi hyvä, ainakin Shanghai-takoja tulee jonkun verran syötyä. Hyvä. No sitten kysymys edelleen ruokaan. Pysytään siinä teemassa. Niin minkälainen ruoka on teille vastuullista? Miten te näette, että minkälainen ruoka nähdään vastuullisena teidän näkökulmasta? Jos mä syön esimerkiksi eläinperäisiä tuotteita, niin silloin mä pyrin panostaan kautta tukemaan sellaisia tuottajia, joiden tiloilla niiden eläinten hyvinvoinnista pidetään huolta. Ja sitten kotimainen ja lähiruoka tietenkin. Ja no riippuu vähän myös silleen, että semmoinen, jos suosii kasviperäistä, niin semmoista sesonkin tyyppistä. Kyllä, joo. Joo, kotimainen ruoka tietty vähän sesongin mukaan, että ehkä joskus talvella on vastuullisempaa syödä sille espanjalaista kurkkuu suomalaista, mutta eipä ole paljon lisättävää. Joo. No sitten täällä on ehkä tämmöinen hyvä taustottava kysymys, antaa vähän sitä kontekstia, mistä käsin te kulutatte. Niin miten koette oman tulotasonne, että oletteko töissä vai opiskeletteko vai miten tämä tausta
tausta-asia menee? Mä oon opiskelija, mutta myös yrittäjä ja näin ollen niin luultavasti paremmassa rahallisessa asemassa kuin monet muut opiskelijat. Joo, mä oon myös opiskelija, mutta käyn töissä samalla. Joo. Mulla kanssa sama. Opiskelen ihan täyspäiväisesti, mutta olen tehnyt sen tietoisen valinnan siitä, että koska haluan ylläpitää omaa tiettyä elintasoa, niin käyn sitten myös ihan täyspäiväisesti töissä. Voitte kuvitella, kuinka hyvin se onnistuu aina välillä, kun tekee täyspäiväisesti molempia. Kyllä. Hei, täällä oli sitten kysymys liittyen siihen yksinoloon ja kotonaoloon. Niin mitä se pitää sisällään? Et nyt jos te viihdytte siellä kotona, palaudutte, olette yksin, niin mitä silloin tapahtuu? No mulle ainakin yksinolo tarkoittaa sellaista aikaa, että siihen ei ole niinku suunniteltu mitään. Et periaatteessa mulla on vapaus tehdä mitä mä haluan. Niinku, mä tykkään itse esimerkiksi paljon siivota kotia, laittaa kotiin, järjestellä paikkoja. Niin ehkä sellainen, että mä pystyn tekemään sitä, sit pystyy lukemaan, voi katsoa sarjoja, voi mennä kävelylle, voi syödä hyvää ruokaa. Niinku se tarkoittaa vähän niinku sellaista, että mulla on vapaus olla täällä mun kotona ja tehdä mitä mä haluan ja niitä asioita, mitä ei ehkä ehdi niin hyvin arjessa muuten. Joo, mulla on aika tismalleen sama, että just se on ihanaa tulla yksin kotiin, laittaa musiikit päälle ja tehdä ruokaa ja nauttia vaan siitä omasta seurasta ja sitten just se, että mä voin tehdä mitä mä haluan ja milloin vaan just, että ei ole mitään stressiä siitä, että okei, kohta joku sovittu meno, vaan just se, että voi vaan niinku fiiliksen mukaan tehdä ja olla. Kyllä, täysin sama. Juttelen kissani kanssa ja kuuntelen murhapodcasteja ja laitan hyvää ruokaa. Kiitos, kiinnostavaa. No sitten täällä oli tosiaan muutama kosmetiikka-aiheinen kysymys. Niin mainitkaa joitakin lempimeikkibrändejänne ja sitten mistä ostatte kosmetiikkaa? Mulle tulee ensimmäisenä mieleen Charlotte Tilbury, Dior ja Lancome ja niistä ostopaikkoina täällä Helsingissä Sokos, Stockmann ja sitten nettikaupat ja ulkomailla Sephora. Mm-hmm. No mulla tulee mieleen Smashbox ja sitten toi Lumene ja mä ostan Sokokselta ja Stokkalta ja Lykolta netistä. Joo, mulla on aika pitkälti samat, että Lancome, Charlotte Tilbury, Benefit ja sitten Hourglass ja sitten netistä tulee tilattua jotain, noita ei saa Suomesta ja sitten Sokos, Stokka ja no esimerkiksi Lykolta. Yes. Ja otetaan vielä viimeinen kysymys, tämäkin edelleen kosmetiikasta liittyen luonnonkosmetiikkaan. Eli ostatteko enemmän luonnonkosmetiikkaa vai synteettistä kosmetiikkaa? Ja jos sitä luonnonkosmetiikkaa, niin onko se tärkeää, että se tuote on sertifioitu? Onko se niin kuin teille ostokriteeri? Ja oletteko te valmiita niin kuin maksaa siitä sitten enemmän? Mä en itse ihan hirveästi käytä luonnonkosmetiikkaa, niin mä en osaa tuohon vastata. Mä käytän itse täysin kans synteettistä kosmetiikkaa ja siinä syynä on ihan vaan se, että oman empiirisen tutkimuksen mukaan nämä jytkyt meikit, mitä aina välillä vaadin naamaani, niin en saa niinku tuloksia aikaan muulla kuin synteettisillä meikeillä. Joo, mulla on sama. Miten se Iida? Joo. Okei. No niin, mutta hei, kuten huomataan, tosi paljon olisi kiva jatkaa kyselyä ja keskustelua ja nimenomaan silloin, kun päästään siihen oman yrityksen ja brändin näkökulmaan, niin sieltä irtoaa kaikkea mielenkiintoista. Eli tosiaan, jos haluatte tämän tyyppistä keskustelua jatkaa, niin laittakaa vaan viestiä, voidaan kertoa tarkemmin siitä workshop-mahdollisuudesta. Mutta näiltä osin mä luulen, että meidän on aika kiittää isosti kaikkia linjalla olijoita ja toivottaa oikein hyvää syksyä ja jatketaan keskustelua sähköpostissa linkkarissa JNE. Kiitos kaunis, oli ilo olla mukana. Kiitoksia paljon. Suuret kiitokset kaikille mukana olijoille, kommentoijille. Todella mielenkiintoista keskustelua. Jos tulee myöskin ne, jotka seurasitte tätä webinaaria, jos tulee mitä tahansa mieleen,
mitä olisi halunnut tietää tai tarkentaa tai kysyä, niin laittakaa ihmeessä mailia tai soittakaa, niin jutellaan ja katsotaan lisää sitä asiaa. Mutta kiitoksia hei todella paljon munkin puolesta tästä sessiosta. Juuri näin. Moikka! Moi moi!